Noi sitten vaan toinen kuorma päällä ja menoks. Tää rupee näköjään polttoainekin loppumaan, mutta tuo... Eiköhän se nyt jo hetken matkaa riitä ainakin. Jaa, mites käy? Päästäänkö perille asti vai loppuuko? Riisseli sitä ennen. Ei kai me kovin kaukana enää siitä tullut, ei kai. Kuusitoista litraa, mutta ollaan jo melkein perille. Päästä mihinkään tämän kanssa, tai tarvitsisi päästä tuonne tankkaamaan.
Ai. No katsotaan, kuinka pitkällä päästä. Ei kovin pitkälle, mutta... Tää loppuu heti alkutekijöistä. Polttoaine. Miksi se tällä rupes nykimään? Missä se takia, kun polttoaine loppui? Selvä. Sitten meidän täytyy kai hakea täältä se polttoaineauto oli toi, eiks ollu? Oli se toi, joo. Kyllä, kyllä. Tää täytyy nyt sit vissiin kiivetä tuohon asti ainakin. Ja... Pääseekö se tosta yli? Se varmaan selvii piakkaa puoliin. Tää kun pieni eläin menee mistä vaan. Jaa, se olikin tosa jo toi auto. Se voidaan tankata. Vähän tuli vaurioita, mutta ei se mitään. Mihin tuo sitten ajetaan? Pitäisikö kokeilla noin? Ajetaan vaikka tohon sitten.
kai tää vaan on liian syvää, missä kohtaa. Mistäs kohtaa tonne nyt käännyt? Jaa, no mennään loivasti tonne vasemmalle. No, se on näköjään ihan joka mutka tän piirretty. Se on vähän sinne päin. Pääsin vähän hämäämään tässä välissä. Tuota, täällä on joku ylityspaikkakin vastas näköjäs. Jaa, ei tää kovin pahalta vaikuttaa. Tää on sitten lähellä tankkauspaikkaa. Aha. Mitäs voi päästää tänne? Kyllä nyt vaan ihan tällain näin. Pääseekohan tosta välistä? Oliko se tosta oli vissi? Ollaan ainakin täällä. On tämän alku ainakin hyvä.
Saas nähset millaisen käytää ylitystänsä. Tää kai tää nyt vielä menee, mut... Millä me saadaan nää sinne toimitettua vastaanottajalle sanoa. Toi on ainakin ylämäkeä tästä, aika jyrkkää sit se vielä loppu, eli me tarvitsis kai mennä sit tuonne ja tuonne. Ehkä. Melkein kaatui jo heti alkuvaiheessa, nyt se on taas kiisit. Jaha, pitäisikö tästä päätellä, että toi ylitys ei välttämättä onnistu toista kertaa. Taitaisiko tuo keltainen tuoda tälle puolelle hinaamaan se sitten. Ja kyllä tääkin näyttää nyt sen verran jyrkältä, ettei tästä taitu mitään kyllä. Tämähän on niinku melkein pysty suoraan seinään, nyt lähtis kiipeämään. Joo, ei tää taida olla hyvä idea kyllä nyt alkuunkaan. Onks täällä edes muut vaihtoehto? Ei varmaan ainakaan montaa vaihtoehtoa. Onks tätä vinssata missä? Ainakin tuolla on jotakin. Ei hyvä, ei hyvä. Taitaa loppuu sit vinssauspaikatkin tähän. Ei tää tarvi päästä ylös vai pääseekö? Suotsi meinannu järjestää tässä kohtaa kiinni. Ollaanko mä oikees suunnassa edes tässä?
Ruotsi on siinä. Hei vaan. Katsotaas nyt, missä me ollaan menossa. Joo, pistetään nyt muutama reittipiste tästä. Mitä sit jos ei tästä pääsekään läpi? Täällä on yllättävän hyvä tie toistaiseksi. Nyt on sitten tämä kohta, onko tämä nyt sitten ajokelpoinen? Maailmanloppu ainakin oikealla puolella. Mihin sitten? Tämä lienee ihan käyttökelpoinen kulkutie siis. Ehkä. Ainakin toistaiseksi. Tää on ihan oikein niinku tie jo täällä. Ja sulla ei oikein asfaltoitukin osuus tässä sit loppuvaiheessa näköjään. Eipä sitä sit pitkään kestänytkään.
tuolla se mut jaaset ja menee tällä, joo. Ajattelit, mihin piti mennä, kun tää suunta on näköjään ihan oikein, joo. Päästäänkö me takaisin vai pitäisikö käydä tankkaamassa? Katsotaan miten käy. Onhan siellä tankkausauto sitten, niin päästään. Ajetaan se sitten johonkin likemmäksi, kyllä se siitä sitten kai onnistuu. Olisi tietysti talli vähän matkapäässä, että sieltä saisi ne pari sataa litraa asti täytettyä tämän. Mennään näin jo sitten. Ruotsikin on tuossa matka. Siinähän on kanssa, oliko se 80 litraa niissä kanistereissa. Ei niitä varmaan missään muualta, niin otetaan siitäkin. Ylämäki oli tuossa alkuvaiheessa vähän hankala kyllä ja se, en mä tiedä onko se nyt joki, mutta se pieni puroylitys siinä, niin taitaa tarvita vähän apuja siinä, jaha. Tämähän meinaa kaivautuu tänne.
Ei toi varmaan tarttis, mutta... Toi. Nyt se meni. Mikä se äsken vaimos? Yli puolen säiliö sitten täällä menovettä, niin eiköhän tällä nyt päästä taas jonnekin ainakin. Ouch, ouch, ouch. Tuota, mitäköhän taas nyt pitäisi tehdä? Jos me saataisiin edes omia avuja edes Vincin kanssa tonne, niin... Tos varmaan jonkun verran. Joks se ylettyy tuolla? No eipä tietenkin. Se on ainakin jumissa, mutta se ylettyy jo tuon selvä. Tää tuntuu vaan kaivautuvan tänne.
Se saan luvan olla tossa. Mikä se oli? Kirovic. Mikä tää oli oikealta nimeltäs? Huono homma, jos tämäkin jääkin jo heti. Pääsisikö se tohon asti toi toinen? No just sit siihen se mahtui ja pääsi. Tää ei oikein näytä hyvältä. Niin. Sitten jos se vielä pysyisi mukana eikä kaatuisi, niin kaikki olisi hyvin.
Täällä on savu maailma täys. Pääsisikö te tästä jo omivoimi? Se voisi olla vaikka siinä sit tuoja. Noin jo. Täällä oli oma varapyörä jossakin, niin otetaan no sekin sit. Noinikkä. No. Eiköhän tosta jo perille päästä. Ei se vissiin muita paikkoja, sit on ollut kaksi paikkaa ja kaksi keskikokoista kuormaa, niin se on varmaan tämän jälkeen sitten tämä hoidettu.
Hops, jaha. Se päätti ruveta kaivautumaan. Sen verran liikin, että mä saan se ton. No, tos nyt joku ainakin. Entäs seuraava? Mihin se nyt kiiotti tässä on? Toiseen suuntaan se meni niin hyvin. Tai eka kerralla. Tämä on mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen tapaus. Vähän parempaa tieto taas tiedosta. Vähäksi aikaa ainakin. Se siitä sitten, eli niin kuin näkyy, niin aika pitkälti samanlainen kuin se alkuperäisen Spin Trialsin hill on tämä downhill. Pieniä muutoksia, aika pitkälti samanlainen kartta. Noin.
Kaikki on löydetty, mitä oli. Kyllä.